Böö! Nyt ollaan päästy ensimmäisten joukossa ajelemaan uudella Tesla Model Y:llä. Ihan ensimmäiseksi niin me aloitetaan ihan tällaisesti reippaasti niin 0–100 kiihdytyksellä. Se on sopivasti hiljainen tie, niin katsotaan miten tää lähtee. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. ,99 sekuntia 0–100 kitkarenkailla. Ja tää on nyt se long range versio, eli ihan ripeä peli kyllä niinku tähän hintaluokkaan. No nyt kun on otettu kiihdytystestit pois alta, niin voidaan sitten puhua näistä muista uusista ominaisuuksista. Ja kannattaa varmaan käydä katsoa ekana se edellinen video. Katsottiin aika tarkkaan tätä ulkonäköjuttuja. Nyt ollaan päästy sitten koeajolle, niin nyt varmaan enempi keskitytään näihin ajettavuusjuttuihin. Ja nyt heti kuulitte tossa, niin tuli ylinopeusvaroitin ja senhän saa yhdellä painalluksella tosta rajoituksen kuvasta painamalla niin pois. Että se on kyllä helppo ottaa pois, mutta se on joka ajokerralla sitten kytkettävä veksi. No ei tässä nyt niinku ihan hirveästi ole mitään muuttunut täällä sisällä, siis onhan toi koetaulu vähän erilainen, mutta siis se fiilis mikä tässä on ja istuinasento on mun mielestä hyvin pitkälle sama. Vaikka penkitkin on nyt uudet, niin edelleen nämä tuntuu kyllä meikäläisen kokoiselle vähän pieneltä nämä penkit, että tää istuinosa on tosi lyhyt ja no on tässä selkäneuvossa nyt jonkun verran sivutukea, mutta vähän kuitenkin vielä sellaiset sohvamaiset, että ehkä nyt on pikkusen väärä tää mun vertailukohta, kun mä oon tuolla Audi ET K-tronilla ajanut just viikon ennen tätä, niin sen jälkeen kaikki penkit tuntuu vähän pieniltä ja lastenistuimilta, mutta kyllähän tässä niinku muuten ihan lepposa asento on ja ohjauspyörää saa kyllä säädettyä riittävän lähelle kuskia meikäläisen kokoisellekin, että kyllä tässä sillä niinku saa hyvän asennon tähän kuljettajalle ja eihän nämä kyynärtuen paikat täältä on mihinkään muuttunut, että näähän on edelleen hyvät ja näkyvyys on hyvä edelleen. Tässä on aika korkea istuinasento, että mä kyllä pikkusen toivoisin, että mä saisin vähän alemmas tätä penkkiä, mutta tää on nyt niin alhaalla kun tää menee, että vähän tuntuu niin kuin istuisi sillai jakkaralla auton sisällä, siis korkealla jakkaralla. Toivoisin, että vähän sais alemmas tätä vielä, mutta toisaalta nyt tästä on todella hyvä näkyvyys joka suuntaan. Ihan tuohon auton eteenkin näkee, eikä kyllä toi keula niin kuin näy millään tavalla. Tuon ikkunan alareuna on se, mikä rajoittaa mun näkymää, eli auton konepelti ei ole nyt mikään rajoittava tekijä tässä näkyvyydessä. Ja täältä löytyy nyt tämmönen valoraita. Varmaan kun tulee vähän pimeämpi, niin se näyttää vielä kivemmalta. Mutta täytyyhän se nyt sitten Teslankin lähteä tähän, kun kaikilla muillakin on se. Mutta ihan niin kuin tosi hyvän tuntuiset ja laadukkaat nämä materiaalit ja työjälki täällä. Et ei tässä kyllä mitään sillä valittamista ole. Yksinkertainen designihan tässä on, niin kuin Teslassa aina on ollut. Että se on myös osa sitä edullista hintaa. Kurvataan sitten moottoritielle ja katsotaan sitten miltä tää tuntuu tuossa kovemmassa vauhdissa. Aika liukasta on nyt täällä tiet. Mutta se nyt tässä nyt heti on niinku huomattavissa, että tää on kyllä hiljainen auto. Että nyt nämä kaikki uudet lasit, kattolasikin oli vaihtunut vähän paremmin ääntä ja valoa eristäväksi ja kaikissa ovissa ja laseissa on tupla lasit eli laminoidut lasit, niin se kyllä hiljentää tätä aika paljon. Nyt tässä 100 vauhdissa niin ohitan just tuossa rekkaa, niin ei tämän auton oma melu ole kyllä kovin. Rengasmelu on hyvin niin kuin aisoissa ja ei myöskään mitään tuulensuhinoita kuulu mistään. Et enempi se tulee muista autoista se meteli ja nastarenkaista sitten muiden autojen
ulkopuolelta kuin tästä itsestään. Pikkusen näyttäisi, että ohjauspyörä olisi vähän vinossa jo valmiiksi, mutta se voi olla myös optinen harha, koska sitä vähän vertaa tuohon kojetauluun. Ehkä se on suorassa. Ja nyt sitten kaistan vaihto aktivoidaan tuosta oikeasta rullasta kerran painamalla, tai sen voi valita, että onko se 2 painalluksella vai 1 painalluksella. Ja mä oon nyt valinnut sen 1. Ja tässä näyttää olevan tää automaattinen kaistanvaihto, eli täältä annetaan vähän vilkkua siihen suuntaan, kun halutaan kaistaa vaihtaa, ja sitten se alkaa siitä itse suorittaa sitä kaistanvaihtoa. Ja nyt pitää huomata, että meillä on täällä vilkkuviiksi. Toisin kuin Model 3, niin tähän on nyt sitten yleisön pyynnöstä laitettu edelleen vilkkuviiksi tänne. Tosin siinä ei ole mitään muuta toimintoa kuin se vilkku. Ei saa pitkiä päälle, äänimerkkiä, ei pyyhkiöitä, pelkästään vilkut. Eli pitkät laitetaan sitten tästä ohjauspyörän painikkeesta ja sama tuulilasinpesurin käynnistyy sitten tästä ratin puolesta. Mutta ihan hyvä, että vilkkuviiksi teki paluun, tai no eihän se tässä Model Yssä ole koskaan hävinnytkään, mutta jos UTS ja 3 vertaa, niin siinä mielessä tehnyt paluun. Autopilotti tuntuu toimivan ihan hyvin, mutta se on kyllä sitten, se poiskytkentä vaatii aina sitten pientä vääntöä tuon ohjauspyörän kanssa, tai sitten pitää kytkeä se ihan manuaalisesti pois tästä rullasta, mutta sitä saa nimittäin nyt, jos mä haluaisin tästä itse kääntyä, niin sitä se hyppää pois kokonaan. Et se ei suostu siihen, että kuljettaja tekisi mitään, vaan se on joko tai. Joko autopilot tai sitten kuljettaja, mutta semmonen yhteispeli ei nyt oikein toimi. Samalla lailla kuin muilla merkeillä. Nyt mennään ton auton nopeusmittarin mukaan 94 ja GPS sanoo 92, eli aika suht tarkkaan toi mittari kyllä. Ja ohituskiihtyvyyttä kyllä riittää myöskin, että ei se ihan puudu tuohon 100 vauhtiin se kiihtyvyys, vaan kyllä tällä ihan ripeästi pääsee ohi. Että joo, katon tässä just kulutusmittaria, niin 212 wattituntia eli 21 kilowattituntia sataselle tällä lenkillä, mitä mä oon ajanut. Joo, ja tää käyttöliittymä kyllä toimii tosi sähäkästi, eli täällä ei kyllä ole niinku minkäänlaista viivettä, että tätä karttaa saat zoomailla niin nopeasti kuin haluaa, ja se kyllä pysyy perässä. Että potkua on siinä. Mut kyllä tää alusta on selvästi niinku miellyttävämpi, vähän pehmeämpi kuin aikaisemmin, ja ei tässä nyt tietenkään mitään ilmajousitusta ole edelleenkään, ettei tää nyt mitään ihmeitä tee vieläkään, mutta on tää niinku parempaa suuntaa. Et kuitenkin tää on Model Y on semmonen perheauto, jolla nyt useimmiten ajetaan ihan normaalisti, eikä tarvi mitään kovin dynaamista ajoa, ja tarvittaessa sitä kiihtyvyyttä löytyy aika reippaasti. Niin, että vois olla jopa vieläkin vähän pehmeämpi, en pistäisi pahakseni ollenkaan. No niin, nyt on vähän käyty ajelemassa ja kuvailemassa, ja mun täytyy sanoa, että mä tykkään tosta perän muotoilusta ehkä eniten, että mun mielestä siinä on jotain nyt löydetty. Se on aika tyylikäs. Tolleen vähän kauempaa katsottuna se epäsuora takavalo siellä, niin se kyllä miellyttää silmää. Ei toi keulakaan huonoa, mutta jotenkin siinä perässä on nyt jotain uutta. Ehkä vähän jotain Porsche Taycanmaista, mutta kuitenkin vähän korkeampana versiona. Että ihan jees. Nyt ajellaan tästä tällaista hiekkatietä, joka on nyt sitten luminen ja tampaantunut, ja hiljasta on kyyti täälläkin. Että ei mitään ylimääräisiä nitinöitä eikä natinoita. Tää kyllä anna sitten minkäänlaista dynaamisen ajon iloa. Tää kyllä tappaa kaiken luistoyrityksen saman tien. Katsotaan vielä. Täällä on vaan chill ja normaali ja hidastus vähennetty tai normaali, mutta täällä ei ole mitään port-moodeja. Katsotaan vielä näyttöä vähän tarkemmin, kun päästään tonne parkkiin, että löytyykö sieltä jotain uusia ominaisuuksia. Mutta tuo ajosuunnan valinta nyt sitten on tuosta
näytöstä vaan valitaan. Varmaan oletuksena se lähtee aina sitten eteenpäin, jos on molempia tilaa. Vähän on ollut tuon avainkortin tunnistuksen kanssa nyt ongelmia. Se vähän tuntuu, että kun tuo puhelin on tuossa latauksessa vieressä, niin silloin se ei oikein tunnista tuota avainta ihan joka kerta. Varmaankin silloin, kun se puhelin on laitettu avaimeksi, niin silloin se toimii hyvin. Mut joo, siis toi on varmasti nopeasti kyllä tottuu tuohon näytöltä valittavaa ajosuuntaan, että siitä vaan sit sipastaa siihen suuntaan, mihin halutaan mennä. Ja ehkä me voidaan nyt niin kuin sanoa, että kyllä tää on ihan hyvä päivitys ulkonäköön ja ajettavuuteen ehkä pientä pehmeyttä tullut lisää. Ei mitään dramaattista muutosta. Eikä suorituskykyykään. Suorituskyvyssä ei ole mitään parannettavaa oikeastaan. Voisi sitä tietysti aina ajatella, että samalla voimalinjalla mennään, että sinne ei ole tullut mitään kehitystä. Mutta olihan se kulutuslukemakin vähän pudonnut, että kyllä siellä on sitten varmaan niitä optimointeja saatu tehtyä. Päästy. Olikohan se nyt alle 15 se VLTP-kulutuslukema sitten tälle autolle. Se alkaa olla jo ihan hyvä. Katsotaan mitä se kulutus nyt on sitten ollut. No edelleen se, mä en nyt ole kovin pitkälti ajanut tässä 143 kilometriä, niin 21,3 ja nyt on 9 pakkasta, niin siihen sitä tietysti menee sitä energiaa. Mutta tästä on sitten varmasti tulos pidempi koeajo vielä tuossa keväämällä, kun näitä autoja saadaan pidemmäksi aikaa. Nyt on tosiaan vaan ihan niin kuin vuorokaudeksi tämä auto annettu. Ja tosiaan mulla se nyt tarkoittaa sitä, että muutaman tunnin tässä illalla ehtii ajamaan. Että se ei ole kovin paljon, mutta se on enemmän kuin ei mitään. Tyhjää parempi. Tää on nyt tää ihan perusnäyttö ja nyt se ehdottaa tuolla, että jos painan jarrupuolinta, niin se aktivoi peruutuksen. Noin, nyt se aktivoi peruutuksen, nyt voidaan peruuttaa. Nyt pysähdytään. Nyt on laste pysäköity. Tästä löytyy nyt sitten tämmönen valikko, mitä mä nyt en olekaan nähnyt. Navigointi löytyy sieltä. Noin. Tossa oli sitten tuo kulutus. Täältä löytyy kulutuslukemat. Tossa on tuo kulutuskäyrä. Aika paljon se haukkasi tossa, kun mä lähdin ilmeisesti motorille. Tätä mä en ole vaan ymmärtänyt tätä ilmastointilaitetta, että kuinka tässä... täällä on nämä Dog Mode ja Camp Mode löytyy sitten tuolta. Mutta kuinka tässä ilmastointilaitteessa valittaisiin jaloille vähän enemmän tuuletusta, niin sitä mä en kyllä nyt tässä löytänyt mistään. Tuosta saa vaan suuntaa muutettua. Onko se nyt sitten niin automaattinen, että tässä ei anneta sellaista kuljettajan tehtäväksi ollenkaan. Tuolta saa takamatkustajille. Dynamiikka, täältä sai nämä ajoasetukset. Lataus. Sieltä voi säätää maksimilatausrajan, mutta ei ole myöskään akun esilämmitystä nappulalla. Täällä on vaan vinkkejä annettu. Autopilotissakin on vähän asetuksia. Lukot, valot, istuimet. Takapenkin keskipaikalle ei ole lämmitystä. Näytön säätöjä, ajasta, esilämmitys. Tässä on lata sentrimoden. Tää on siis niin kuin varashälytin videovalvonta. Sieltä löytyy huolto, auton pesutila, ohjelmisto, navigointi, matkat. No siellä on nyt muilla ollut kyllä vähän parempia kulutuksia viime latauksesta. 187. No siinä se nyt 20 nurkilla pyörii tällä pakkasella. Täältä löytyy nämä kaikki valikot, mitä täältä nyt voi olla, mitäs tuolta tai pystyy ohjaamaan takanäyttöä. Herätä takanäyttö näppäyttämällä. Sieltä löytyy vähän pelejä. Voi katsoa Netflixiä tai YouTubea ja toi navi. Mitäs toibuuksista löytyy? Sieltä löytyy valoshow ja tietysti pierutyyny. Nämähän on tärkeitä. Värittää ja boombox, eli tässä oli se, että lukitusääni. Karaoke löytyy edelleen, YouTube Music. Mutta semmonen oli käyttöliittymä. Ei mitään varmaan kovin ihmeellistä uutta. Ja tässä tosiaan nyt sit näkyy toi vilkkuviiksi ja tosta nää pitkien valojen ohjaus ja pyyhkiä tosta. Ja sitten täältä sai kameran valittua, puheohjaus.
No niin, katsotaanpa sitten Teslan Model Yn valoja. Nyt on tässä lyhyet valot. Aika kirkkaat ja tasaiset. Ehkä tuo yläreuna nyt ei ole kovin tollainen terävä. Sitten pitkät on kyllä yllättävän hyvin niin kuin, aika tasaisesti niin kuin liittyy tuohon lähivaloon toi kaukovalokin. Että on siinä ehkä vähän kirkkaampi kohta tuossa liitoskohdassa, mutta ja tää aktivoituu tää pitkä valo. Kun painaa kerran, niin se vilkauttaa. Sitten kun painaa vähän pidempään, niin sit se jää niinku päälle. On ihan hyvät valot. Ainakin tälleen, kun on lunta maassa, niin silloinhan aina valot näyttää vähän paremmalta kuin pimeässä, sateisessa syyskelissä, kun asfaltti imee kaiken valon. Ainakin nyt on ihan hyvästi valoa tässä. Ei valittamista. Nyt pitäisi olla automaatti pitkät päällä, mutta joo, nyt näkyy. Nyt näkyy hyvin tuo varjostuskin tuossa ton auton kohdalla. Ei kovin tarkka kylläkään toi varjostus tossa, että se on aika suuret noi pikselit. Mutta tyhjää parempi. Ja nyt tulee auto vastaan, niin katsotaan miten se varjostuu sitten siinä. Ihan hyvin. No niin, justiin saamme tuossa sähköpostia, jossa Teslalta tuli just uusi hinnasto nyt sitten. Täältä löytyy sitten myös tämä takavetomalli, long range takaveto ja sitten tämä all wheel drive eli neliveto. Katsotaan ensin vähän noita speksejä, koska nekin nyt tässä julkaistiin samalla. Jos katsotaan vaikka ensin noita kiihtyvyysarvoja, mehän siis käytiin silloin alussa jo mittaamassa se long rangein nelivedon kiihtyvyys 4,9, no se on täällä spekseissä 4,8, mikä voidaan hyvin uskoa, koska talvirenkaillakin se meni se 4,9. Sitten tuolla long range takavedolla 5,6 ja sitten pelkkä takaveto 5,9. Ja takavetosen pikkuakkusen toimintasäde on 500 kilometriä VLTP, long range 622 kilometriä ja long rangeillä vähän renkaista riippuen, mutta 586 0,19 tuumaisia renkailla. Kulutuslukemat takavedolla 13,9 kilowattituntia sataselle, long rangeille 14,2 ja all wheel drivelle 14,8. Aika hyvät lukemat. Ja latausteho takavedolla 175 kilowattia, long range takaveto 250 ja neliveto 250. Ja tuossa all wheel driveissa on sitten vähän enemmän noita kaiuttimia ja subwooferi myöskin, muuten sitten speksit on aika samat. Ja 1600 kiloa vetomassa. Eli hyvät speksit on, ja nyt sitten ne hinnat. Ja nyt sitten jos vertaillaan nyt näihin vielä Legacy Model Yn hintoihin, niin niihin tullut maltillinen 600 € vaan lisää hintaa. Eli nyt toi takavetosen hinta lähtee sitten tässä faceliftissä 47 090 €, Model Y long range takaveto 52 090 ja neliveto 55 090. Eli kaikissa tasan 600 toi hinnan nousu sitten Legacy-versioon verrattuna. Eli todella maltillinen hinnankorotus, että ehdottomasti kyllä kannattaa sitten tilailla näitä uudempia malleja. Varmasti saa paremman hinnan sitten myynnissä, myytäessä kuin 600 €.
Miltä se näyttää nyt uusi Tesla Model Y? Voisiko tässä olla sun uusi auto vai vieläkö jäät odottamaan? Et varmaankin taas hinnat putoilee, jos kauppa käy huonosti, niin Tesla on ollut tyypillisesti ollut tällainen niin kuin pörssiosake, että sen hinta vaihtelee kysynnän ja tarjonnan mukaan. Ja tosiaan tämän Model Yn osalta palataan sitten pidempään koeajoon varmaan tuossa keväämällä, kun näitä sitten saadaan taas viikon koeajoon, niin sitten varmaan löytyy taas uusia juttuja, mutta ihan ensipurasulta niin messevä pelihän tää on hyvät parannukset tullut ja mukavuutta lisää. Mut käy tykkäämässä videosta ja käy tilaamassa kanavasta, on vielä tilannut ja harkitse vakavasti Bö Plus-jäsenyyttä, koska sitten saat nämä videot aina aikaisemmin kuin muut. Palataan seuraavalla sähköautovideolla. Pöi pöi!